niin paljon haaskattuja resursseja oli ensimmäinen ajatukseni, kun luin taksi Helsingin irrottautuneen taksiliiton ylläpitämästä valopilkkusovelluksesta ja keskittyvän oman tilaussovelluksensa kehittämiseen. Olen valopilkun aktiivinen käyttäjä, vaikka sovellus ei ole täydellinen, se toimii hyvin ja pihaan kurvaa poikkeuksetta mukava kuski. Nyt mieleen hiipi huoli, saako valopilkulla paikalle enää sen lähimmän auton ja pitäisikö tilaustilanteessa alkaa testailemaan taksien saatavuutta eri sovellusten kautta. Kluurista löytyy valopilkun ja taksi Helsingin lisäksi lähitaksikin täytyy kuluttajan todella arpoa, mistä sitä pirssinsä milloinkin tilaa. Tilanne tuskin muuttuu yksinkertaisemmaksi ensi kesänä, kun Uber palaa pääkaupungin kaduille. Mainosteksti jatkuu alla mainos päättyy asiakkaan näkökulmasta taksialan kannattaisikin nyt rönsyilyn sijaan tiivistää rivejään ja keskittyä yhteen yhteiseen megahyvin toimivaan tilaussovellukseen, josta löytyisivät perusominaisuudet kuten auton saapumisaika, määränpään valinta sekä maksumahdollisuus ja jolla ennen kaikkea saisi paikalle firmasta riippumatta sen lähimmän luotettavan ammattitaksin. Sovellukseen olisi helppo lisätä hakukriteereitä, vaikkapa auton koko tai tieto lasten jollainen löytyy monen taksin takapenkin selkänojasta. Tällä hetkellä korokkeellista autoa ei voi tilata mitenkään, vaan on käveltävä lapsen kanssa tolpalle kyselemään. Vaikka suomalaiset tilaisivat taksejaan sovellusten kautta vielä vähän, muuttuu tilanne takuulla, kun sen jo valmiiksi oivallisen Uberin apin kerran luuriinsa lataa, voi olla vaikea vaihtaa toiseen, tai varsinkaan useampaan heikommin toimivaan palveluun, vaikka luotettavia ja kotimaisia olisivatkin.